Rintasella ja Puntanen ja Räsänen syöttelevät sinne keskelle, mutta yhtään laukausta ei ole vielä nähty. Kumpunen oikealle puolelle laiti ja sieltä nähdään ottelun ensimmäinen maali ja sen iskee SPV mies Matias Mäenpää napakalla kudilla vasempaan yläkulmaan ajassa 6.26. Ja näin U23 siirtyy 1-0 johtoon. Ja tässä tämä maali uusintana. Se on todella simppeli, mutta tehokas ylivoimakuvio. Salmelta huolimaton syöttö, siihen pääsee Koistinen väliin. Koistiselta kuitenkin pitkä kosketus ja hyvä kaksinkamppailu siinä Rauhalla ja Koistisen väliltä, mutta Rauhalla voittaa tämän ja Laiti pääsee tekopaikkaan ja Niko Laiti tällä lukemat 2-0. Kun reilu puoli minuuttia on edellisestä maalista ehtinyt vain kulua. Äskeisen maalin syöttäjä Niko Laiti tällä kertaa. Kapellimestarin puikkoa heiluttamassa. Markus Salmen syöttö ja Niko Laidin laukaus. Siinä on menestyksen resepti tähän maaliin. Tämä tilanne auki ja Kuutsi saa pallon pelattua kulmaukseen. Elin viivaan Lahtiselle. Lahtinen pelaa eteenpäin ja sieltä nähdään U19-joukkueen ensimmäinen maali. Ja sen iskee Oskari Tenho. A-poikien SM-sarjan maalipörssin johtaja. Kärkinimi. 20 täplää 11 otteluun ja tuossa nähdään syy miksi. Kunnia maininta tästä maalista puolustaja Eero Kuutsalle. Se avaa Tenholle tämän tilan. Ja tämä kaukolaukaus painuu varmasti sinne maalin vasempaan kulmaan. Ja viisaasti. Nyt lähtee Tenho hieman karvaamaan ja näin pääsee sininen joukkue avaamaan valkoisen joukkueen pakan. Ja sieltä tulee seuraava maali. Ja sen iskee Anton Ruuth. 1-3 ovat lukemat ja juuri kuten tuossa vähän onnastelinkin, niin tämä oli juuri sitä, mitä U23 haki. Valkoinen joukkue joutuu nostamaan karvaustasoaan ja näin näppärät pelimiehet, kun on sinipaitaisella joukkueella kasassa, niin tämmöinen ryntäys onnistutaan kyllä hyödyntämään ja Anton Ruuth näyttää todella ankaralla kielellä miten. Samuli Huppunen tähän maaliin syöttäjäksi. Ja monta mailaa vastassa ja valkopaitainen joukkue onnistuu saamaan sen haltuunsa ja toiseen suuntaan mennään. Laitila Lahtiselle, ykkössyöttö Oskari Tenholle ja olipa kaunis maali. Ja malli esimerkki siitä, miten ylivoimahyökkäys kannattaa hyödyntää. Kaksi nopeaa syöttöä ja varma laukaus. Miltei tyhjään maaliin sai Oskari Tenho siirtää siinä illan toisen maalinsa. Laitila, Lahtinen, Tenho. Ja näin 3-1. Kyllähän siitä on helppo nautiskella, kun se osaa oikein pelata. Ja nopea vastahyökkäys U19 maajoukkueelta kaventaa tämän ottelun lukemat 2-3. Kuntanen keskeltä löytää Huppusen. Tämä ajatus menee kyllä täysin ristiin omien joukkuekavereiden kanssa ja Oskari Tenho hattuja kentälle tästä jo ottelun ensimmäisessä erässä, kun Tenho lyö lukemat 3-3 ja kyllä tässä saa nyt Samuli Huppunen ottaa tämän maalin omiin piikkiinsä. Nämä ajatukset menivät täysin ristiin omien joukkuekavereiden kanssa. Tässä näette uusintana tämän Hassi syötön ja Oskari Tenho ei näissä paikoissa kyllä, hän ei epäröi. Ilman syöttäjää lukemat 3-3 ja kolmas maali Tenholle tänä iltana. Joka jatkaa ykkösellä ylöspäin. Nyt on maalin takana Kuutsa. Laitila lähtee laukomaan ja se on 4-3. Yllättävä laukaus melko pienestä kulmasta ja Alpo Laitila käyttää tämän tilaisuuden hyväkseen. Ja vie valkoisen joukkueen U19 maajoukkueen 4-3 johtoon, kun 16-14 on ottelun kolmatta erää pelattu. Ja pitkästä aikaa saadaan tässäkin ottelussa maalimerkintä. Ja Eero Kuutsa tähän maalin syöttäjäksi ja kuten hidastuksessa. Ainoa löytyy alakerrasta. Minkinen lähtee antamaan painetta. Ainoa löytää poikkeudella Mattila. Mattila laukaus lähtee, se on saman tien 4-4. Pitkään ei ehdi valkoinen joukkue johtoasemaa tuuletella. Jere Mattila lyö luulot pois. Ja näin, lukemat ovat 4-4. Ja kyllähän tuo hyökkäys kun lähti, niin se näytti jo pitkälti siltä, että U23 aikoo tästä tilanteesta tehdä maalin ja ehkä hieman liian sumppuun vetäytyy U19 nyt tässä maalissa ja se kostautuu. Jere Mattilan piiska rankaisee ja pallo on ensimmäistä kertaa Juuso Jokisalon selän takana. Ja näin, ainoa laittaa Kaapo Siekkiselle lapaan pallon liikkeelle. Laiti pääsee tästä antamaan laukauksen, mutta sen verran etukennosta tuo laukaus lähtee, että Jokisalo ottaa tästä helpon torjunnan. Elin yrittää pelata omaan päätyyn. Salmi saa siitä pomputettua pallon itselleen ja kiepauttaa pallon vanhanaikaisella maaliin. Ehkä mahdollisesti oman salibändiurani
näitä matseja, mitä olen todistanut, erikoisin ylivoimamaali. Ja se syntyy täällä Eerikkilän harjoitusottelussa. Salmelta kosketus palloon. Siihen ei pääse Jokisalo väliin ja kylläpä oli loistava pallonhallinta Markus Salmelta tuossa tilanteessa ja lukemat ovat 4-5. Markus Salmi maalin tekijänä. Ja tähän väliin Jarmo Härmä tiimeineen pyytää aika lisän, kun saamme vielä hidastukselta ihastella tuota Markus Salmin äskeistä johto-osumaa. Jopa tepsutteleven kävelyaskelin. Ei pidä minkäänlaista kiirettä pallon kanssa. Suora viimeinen ratkaisu, mutta takakulmasta ohi vastassa. Juuti ottaa liikkeensä tuolta kentän oikealta puolelta. Veivaa palloa edes takaisin, Juuti. No yrittää nostaa rystylle ja Jokisalo venyttää todella koneasti tämän pallon tielle. Tyylikäs torjunta Juuso Jokisalolta. Ja siinä vielä hidastuksena Jokisalon maltti. Malttaa pitää itsensä isona, vaikka pötkellään olikin. Ja näin. Lukemat 0-0 näissä rankkareissa. Otsu Auvinen häntä vastassa. Siinä tuommoinen laiska. Harhautuslaukaus ja suoraviivainen rannari yläpörsään. Hyvin tuommoinen Oskari Tenhomainen ratkaisu. Ja U19 siirtyy rangaistuslaukaus kisassa 1-0 johtoon. Nyt puolestaan pääsee U19 kassareista Aki Karjalainen vuoroon. Ja vastaan häntä asettuu Samuli Huppunen. Sivuttaisliikkeet, kädet käyvät, kuin Singerin ompelukone. Tämä ratkaisu menee kuitenkin suoraan Karjalaisen syliin. Ja Karjalaiselle oikeastaan riitti tuossa tilanteessa olla pallon tiellä. Minkkinenkin valitsee tuon keskikaistan itselleen, etenee sitä pitkin. Ja nopea ratkaisu tulee. Ehkä vähän hätäinen jopa, mutta joka tapauksessa Auviselle tuosta torjunta. Ja tässä uusintana Markus Salmi, sinisen joukkueen kolmantena laukojana. Kapteenin roolissa yrittää saada nytten sinisen joukkueen ketsuppipulloa auki. Rangaistuslaukaus kisassakin. Pari sivuttais hyppyä, pallo kämmenelle ja siitä yli. Eli lukemat kolmen laukon jälkeen edelleen U19 joukkueelle 1-0. Ja tämä rankkarikisa päätetään tähän. Tämä olikin tämmöinen vähän typistetympi kolmen laukojan rankkuskaba. Ja joka tapauksessa U19 joukkue otti sentään voiton rangaistuslaukauskilpailusta, joten tämä voi enteillä hyvää huomista ajatellen. Mutta nytten ei ehkä enää mitään ylläripylläreitä tule järjestäjän toimesta ja näin. Voidaan päättää tämä selostus tähän näin. Toisen kerran kiitos kaikille lähetyksen katsojille ja hypätkäähän huomenna mukaan samaan aikaan, eli kello 16 reikä tälle salibandy.fi YouTube-kanavalle.